Huomenta. Huomenta, rakkaat ystävät. 2508 ilmoittautunutta. On tää ihmeellistä. Siellä on muun muassa Fight Club-alumni, joka kuuntelee. Meidän yhtiön hallituksen puheenjohtaja Arne Aktankin ilmoitti tuossa muutama kymmenen sekuntia sitten, että hän tarkkailee tilanteen kehittymistä. Nyt on joulualusviikko, on perjantai, kello on 6 aamulla. Mä tiedä, mitä sinä ajattelet, mutta kun me saimme 8 päivää sitten sen ensimmäisen lähetyksen, joka oli torstai 10. joulukuuta, jälkeen semmoisen tunteen, että vielä kerran pitäisi ihmisiä vaivata aamusella kuulolle. Mä odotin ehkä 500 ilmoittautunutta ja 50 paikalle päässyttä, mutta kävi paremmin. Kiitos ystävät. Hei, mä teen kaikkeni, että tästä hetkestä seuraisi jotain kauaskantoista, jotain erityistä. Olet siis keskellä Fight Clubin The Momentum Gamein lanseerausta. Ja tämä on tämä meidän palveluosio. Ja sitten tämän lähetyksen lopussa me pyydämme ihmisiä mukaan. Mä kerron vähän taustaa ensin. Ja tämä on ehkä se niin kuin tarinankerronnan kannalta kaikkien olennaisin. No jaa. Kyllä tässä tulee aika monta kertaa kaikkien tärkeintä ja kaikkien olennaisinta, ja se on mulle tyypillistä. Mä oon tämmöinen superlatiivi poika. Mä innostun aina kulloisestakin lauseesta niin paljon, että alan vähän kuopia. Mä yritän joskus maadottaa itseäni seuraavalla ajatuksella. Tällä kertaa mä vuoria aion siirtää. Muuttaa kaiken ja suuntia uusiksi piirtää. Mä kuittaan karman, murtaudun vapauteen. Ja rakkauden eteen kaiken teen. Muistan kirkkauden. Nähnyt oon kaiken. Minua ilmeisesti rakastetaan, koska multa on kysytty, että Jari, onko toi sun kynästä? Mitä itse luulet? Olisikin muuten mahtavaa, jos tommoseen pystyisi. Ei ole mun kynästä. On suuren Anna Rahikaisen, Mariskan kynästä. Joo. Siinä on muuten erittäin maadottava loitsu. Tällä kertaa mä vuoria aion siirtää, muuttaa kaiken ja suuntia uusiksi piirtää. Kuittaan karman, murtaudun vapauteen ja rakkauden eteen kaiken teen. Muistan kirkkauden, nähnyt oon kaiken. No niin, mitäs täällä on nyt sitten nähty? 2009 tuli finanssikriisi ja itse olin sellaisessa tilanteessa, että olin sekä ihmisenä, mutta erityisesti yrittäjänä paniikissa. 2009 finanssikriisi oli yritysten lama. Tarkoittaa siis sitä, että oli semmoinen vaara, joka oli itse asiassa virhetulkinta, mutta oli semmoinen vaara, että ajateltiin, että jos nämä niin kuin yritykset alkaa joukolla kaatua, niin yhteiskunnat luhistuu. Ja sitä edelsi tämmöinen ajatus, että toden totta tämä rahajärjestelmä oli vaarassa, eli pankkien välinen luotto oli katoamassa, tämä LIBOR-markkina, pankkien välinen lainamarkkina oli kuihtumassa, tai se kuihtui hetkeksi, ja tämmöinen esimerkiksi likviditeetti uhkasi ehtyä niin, että puhuttiin enää kymmenistä tunneista. Ja tilanne oli tosi vaarallinen, ja sitten ympäri maailmaa alettiin elvyttää myös Suomessa. Ja silloin mäkin olin sitä mieltä, että ellei valtionvarainministeri Jyrki Katainen silloin Matti Vanhasen hallituksessa olisi elvyttänyt niin rajusti, niin tätäkään lähetystä ei ainakaan Trainers House Oyj niin kuin tuottamana tehtäisi. Mutta se oli yritysten lama. Ja nyt on tultu kokonaan erilaiseen vaiheeseen. Nyt on se finanssikriisin jälkeen, niin se koko väliaika elvytettiin. Ihan pää jäässä, se ei loppunut ollenkaan, ei Suomessa eikä maailmassa, elettiin velaksi. Sitten tuli tämä pandemia,
ja se pandemia on tietenkin aiheuttanut valtavan epäjatkuvuuden, mutta tällä kertaa, huomatkaa, yritykset eivät ole samalla tavalla pulassa. Eli nythän todella monissa yrityksissä on havaittu tämmöinen ilmiö, että itse asiassa käsittämättömästi on mennyt paremmin kuin kuviteltiin silloin maaliskuun puolivälissä. Me teemme paremman tuloksen kuin viime vuonna. Olemme antaneet 2 tulosvaroitusta, positiivista tulosvaroitusta. Tänä vuonna 3, 1 negarin ja sitten 2 posaria. Ja muutkin yritykset sanoo, että tästä tuli hyvä vuosi. No niin, tämä ei koske ravintola-alan yrityksiä, eikä tapahtuma-alan ihmisiä, eikä artisteja. Ja totta kai siellä on matkailu-alan yrityksiä, täysin myötätuntoja. Me toivon, että tämä ei ole suolan hieromista haavoihin. Mutta nyt ei ole kysymys samassa mittaluokassa yritysten lamasta, koska elvytys. Nyt on kysymys ihmisten lamasta. Tämä on ihan toinen juttu. Etätyöapatia. Ihmiset on irti toisistaan. Ihmisillä on huolta huomisesta. Ihmiset ehkä ei kestä toisiaan. Ehkä kotona alkaa tulla mitta täyteen. Ehkä ei jaksa tehdä rakkauden eteen tarpeeksi. Tämä ihmisten lama on toisenlainen kuin silloin 2009 yritysten lama. Ja sen takia tämä Fight Club, joka nyt palaa, ei voi palata samanlaisena. Ihan identtisenä. Ei yhtä tämmöisenä niin kuin uhoavana tai... Siihen liittyy silloin aggressiota ja tämmöistä, niin kuin sanotaan, tämmöistä vähän tummempaa maskuliinista energiaa. Se oli mahtava juttu ja siinä kävi hyvin, koska meillä oli aivan mahtava tiimi. Silloinkin oli päävalmentajana suuri Jarmo Riski ja vaimoni Virpi teki keskivartaloharjoituksia ja meillä oli hyvä juttu, mutta nyt tulee parempi. Mutta ei kokonaan eri, vaan siellä on tiettyjä tämmöisiä ajan vaatimuksesta johtuvia, on tapahtunut kypsymistä, mutta perusta on sama. Ja mä haluan kertoa sulle tästä perustasta. Tämä on nimittäin, nyt Trainers House on 30 vuotta, ja kun mä aloin harjoittaa tätä valmentajan professiota, mä oon aina miettinyt siis 2 asiaa. Mikä on totta ja minkä saa toimimaan? Eli mikä on totta ja minkä saa toimimaan? Koska se on ratkaisevaa. Tuossa meni äsken tommonen maahinen. Se ryömi tuossa jalkojen juuressa uskomattomalla ketteryydellä. Vain breakdance harrastaja, siis ihminen, joka on harjoittanut katutanssia, pystyy liikkumaan toltava. Nyt Henri Helvetinkivi ei tietenkään näyttänyt teille, koska se ei toistaiseksi nyt kuulu tähän konseptiin, että tämmöisiä kummallisuuksia näytetään, mutta siinä meni siis maata pitkin kuin aave tai tämmöinen vaarallinen ninjasumu meni maata pitkin, koska jalkojen juuressa oli kahvikuppi. Se häiritsi ilmeisesti joko ohjaaja Henri Helvetinkiveä tai Jyri Paavilaista. Jotakin se häiritsi, mutta se kahvikuppi tuosta katosi ja ei se haittaa. Mä oon miettinyt siis 2 asiaa, mikä on totta ja mikä toimii. Ja sitten kestäkää mua hetken, niin mä luon sen perustan. Sitten näette, että mihin tämä Fight Club The Momentum Game oikeasti rakentuu. Mutta se lähti siitä, että me olemme toimineet konsulttina. Yli 2000 ihmistä on käynyt meillä töissä, siis yli 2000 työsopimusta kirjoitettu ja sitten valtava määrä, siis satoja toimialoja ja tuhansia yrityksiä ja 100 000 ihmiset ovat antaneet meille tosi luottamuksella, kato kun tämä ei ole mikään vastaamo tämä firma, tai jotain muuta, niin ovat antaneet luottamuksella sitä salaisinta, pyhintä, haurainta tietoa itsestään ja kertoneet, miten oikeasti menee, miltä ihan oikeasti tuntuu. Ja mikä tummentaa horisonttia ja sitten mikä puolestaan tuo valoa ja kajoa. Ja me ollaan opittu semmoinen juttu, että meikäläisillä on taipumuksena aloittaa liikaa sieltä tulevaisuuden pohtimisesta. Ei mennä sinne vielä.
Mä näytän sen, miten se pitää tehdä. Mä kuvaan tämän pohjan aluksi. Eli aika innoissaan puhutaan kilpailuedusta, tulevaisuudesta, innovaatioista, strategioista, investoinneista, kaikesta semmoisesta, joka on siellä niin kuin korkealla. Ja mä ymmärrän, miksi johto puuhaa. Huomatkaa. Vielä ei ole kainalot märkänä. Näettekö? Jyri valitti, että tämä on pyjama. Tämä näyttää pyjamalta. Ei se valittanut, sen mielestä se oli hauskaa ja viehättävää. No katos, nyt on niin. Kyllä tämä on tarkoitettu päiväpaidaksi, mutta onhan tämä pyjaman näköinen. Myönnetään. Mutta kai sä nyt sen sallit, kun kello on 5:50. Silloin voi vetää vielä pyjamassa. Joo. No niin. Silloin konsulttina ja valmentajana ja maailman viisaampana ihmisenä mä osallistuin näihin kilpailuetuhankkeisiin, jossa rakennettiin tulevaisuutta. Eli siis suunniteltiin kaiken näköisiä juttuja sinne taivaisiin. Ja miksi? Johtajat viihtyivät siellä tavattomasti. Miksi viihtyivät? No sinne ei ihmisen hiki eikä paska haise. Innovaatiot, strategiat, disruptiot. Kaikki tämmöiset. No, kyllä johtaja on vastuussa tulevaisuudesta, mutta vielä enemmän arjesta. Vielä enemmän tämän hetken laillisuudesta. Ja sitten mä luin tutkimuksia ja mä huomasin, että tämmöiset kilpailuetuun perustuvat hankkeet eivät oikeasti A, ole ihmisten mielestä mielekkäitä, vaan ne on sieltä rakenteesta ja vallasta käsin tapahtuvia tämmöisiä niin kuin alaspäin suuntautuvia, von oben ylhäältä alaspäin suuntautuvia interventioita, tämmöisiä häirintäoperaatioita. Ei ihmiset niistä innostu, mutta eivät myöskään asiakkaat, koska asiakkaat haluaa ostaa sitä, mihin ongelmiin löytyy tänään ratkaisuja. Eikä asiakkaat edes aina tajua näitä yritysten, varsinkaan sitä fiksumman väen kaakatusta. Ja sitten rupesi löytyä niitä tutkimustuloksia. Myös Suomessa on tehty tutkimusta, jonka mukaan kilpailuetuun perustuvat hankkeet, jos ne on tämmöisiä irtiottohankkeita tai innovaatio-uusiutumishankkeita, eivät totisesti toimi samalla tavalla kuin kilpailukykyyn. No mikä on, siis kilpailukyvystä ponnistavat hankkeet tuottavat 8-kertaisella todennäköisyydellä vastetta henkilöstölle, asiakkaille tässä järjestyksessä ja lopulta jopa omistajille. 8-kertainen todennäköisyys. Ja miksi näin on? Tämä on, ystävät, hyvin yksinkertaista. Kilpailukyky on todellisuutta. Kilpailukyky on pitkiä sarjoja, korkeata ammattitaitoa, matalaa laatukustannusta. Kilpailukyky on tämän päivän kanssakäymistä, transaktioita, kassavirtaa. Se on ihmisten arkea. Ja arjen perustan varaan voi rakentaa. Ja sitten taas, jos ollaan siellä ohuessa yläpilvessä, siellä missä me konsultit ja johtajat ja asiantuntijat viihdymme, niin kyllä kaikki sen tajuu, että se on eri juttu. Mä rupesin kääntää tätä. Mä rupesin ajattelemaan, että kilpailukyky kyllä. No sitten mä rupesin miettimään tätä, että mikä eniten vaikuttaa siihen, että yrityksellä ja ihmisellä ja eri työyhteisöillä, se voi olla yhtä hyvin julkinen sektori, tai tämmöinen hybridimuoto, että vaikuttaa yritykseltä, mutta oikeasti on osa julkista sektoria, toimii vaan vaikkapa, ennen puhuttiin liikelaitoksista, mutta nykyisin on vaikkapa tämmöisiä julkisesti omistettuja osakeyhtiöitä. Mutta joka tapauksessa mä mietin, että mikä siellä vaikuttaa eniten. No itsestään selvästi siellä vaikuttaa ihmisten työn imu, tämä engagement, niin kuin sanotaan hienosti englanniksi, commitment takes you through the day. But only engagement takes you through the night. Sitoutumisella jaksaa päivän läpi, mutta vain engagement, eli työn imu, auttaa sua yön läpi. Nyt kun esimerkiksi Trainers Housessa on todellakin tehty ihan valtavasti töitä, kun vuodenvaihde lähestyy ja meillä olisi mahdollisuus maksaa henkilökunnalle kiitosrahoja ensimmäistä kertaa yli vuosikymmeneen me päästäisiin maksaa henkilökunnalle joulurahoja. Koko henkilökunnalle, kaikille, eikä vaan sille parhaimmistolle, niin on tämä nyt meille vähän valtavan tärkeää. Täällä on kuulkaa painettu siis todellakin
kainalot märkinä. Mulla muuten täytyy oikeasti kysyä myöhemmin päivällä Jarmo Riskiltä. Mulla laski kehon lämpötila tuossa ennen kuin mä tulin töihin. Meillä on semmoinen kuumemittari, että pitää otsa ampua semmoinen säde, näin. Oli 36,3, mutta sitten mä rupesin tekemään tätä Jyri Paavilaisen ja Henri Helvetin kiven ohjauksessa. Ja 0,2 celsiusta laski kehon lämpötila. Onko se hyvä asia, huono asia? Ainakaan ei ole kuumetta. Nyt on tehty paljon töitä. Ja tietenkin se ratkaiseva juttu on se, että ihmiset jaksaa, niillä on vitaliteettia, mutta niillä on myöskin sen verran viisautta, että ne ei sotke sitä peliä. Niinpä me kehitimme tämmöisen Zikkurat-mallin. Ja nyt mä yritän kuvata sitä, että mistä tässä Trainers Housen kuviossa on oikeasti kysymys. Toi perusta, niin kuin näette, Zikkurat oli semmoinen entisajan pyramidi, kun ei osattu vielä tehdä ilmeisesti semmoista viistopyramidia, niin tehtiin tämmöisiä, että niillä oli tämmöisiä tasoja, leireitä päällekkäin. Perusta. Kaiken perusta, kaiken siis kilpailukyvyn ja hyvinvoinnin. Tämä ohitetaan, ystävät, mutta tietenkin terveys ja vireystila ja tunne siitä, että on järkevää. Ja kun on tämä legendaarinen permamalli, Martin Seligmanin perma, jätä se S siitä edestä pois, perma, ilman S, perma, niin kuin pysyvä. Siis kun tätä on tutkittu ihan valtavasti, niin on havaittu, että se perma, siis että on P on positive emotions, E on tämä engagement, eli jengi kokee, että se työ vie mukanaan ja eikä tarvita ylimääräistä motivaatiota, vaan se työ ravitsee tekijänsä ja opastaa tekijänsä. R on relationship, eikö niin, suhteet, perma ilman S. Ja sitten M on meaning, eli merkitykset, kun ihminen on tämmöinen biologinen algoritmi, joka tahkoaa merkityksiä, ja A on se achievement, niin tietenkin se perusta pitää olla, totta kai, vitaliteetti ja viisaus. Pitää kulkea kohti viisautta, ja huomatkaa, ei tässä väitetä, että tullaan viisaaksi. Tässä väitetään vähän nöyremmin, että koitetaan edetä elämässä, koska eteenpäin on ihmisen mieli. Kohti viisautta, kohti sitä, että me emme olisi niin impulssiemme ja luonnevikojemme ja menneisyytemme panttivankeja, vaan viisaus eroaa egosta siltä, vaan jos ego on itsensä viittaamista, se on viime kädessä itsekeskeisyyttä, niin viisaus on sitä, että pystyy hahmottamaan sen omia tarpeita suuremman tarinan, joka tekee elämästä oikeasti mielekästä. Viisaus tarkoittaa sitä, että yli ajan tasapaino saa mahdollisuutensa ja siksi myös toteutuu. Viisauden klassinen vastahyve, Tuomas Akvinolainen, on, tai siis mä sanoin väärin, että se viisautta, joka on vastahyve, se on siis rokote. Kohta saadaan muuten rokotteita, kaikki ottaa. 2508 ilmoittautuneita, kaikki ottaa rokotteen. Osa pyytää, että anna mukaan, niin mä rokotan salaa jonkun toisen. No ja. Viisaus on rokote ahneutta vastaan. Samalla tavalla kuin uhraus ja urhollisuus on rokote ylpeyttä vastaan. Ja oikeamielisyys on rokote kateutta vastaan. Niin tämän Zikkuratin pohjalla on viisaus ja sitten elon voima, vitaliteetti. Mä kuvaan tätä kohta tarkemmin, kun mä kuvaan sitä Fight Clubin, että mitä me tehdään. Mutta itse mä oon tehnyt tämmöisiä hankkeita. Aikoinaan Tampereella oli semmoinen pankkiryhmä, jossa ensinnäkin oli irtisanottu hirveästi pankkitoimihenkilöitä ja ihmiset oli pulassa ja sitten niille sanottiin, että pitäisi alkaa myydä sijoitustuotteita ja ne oli vaan tottunut siihen entisajan pankkivirkailijan työhön ja ne oli masentuneita ja huonovointisia ja vihertävä harmaat kasvot ja turvoneita ja kärsivät. Ja sitten kun mä menin sinne Tampereelle ja mä tajusin, että pitäisi nyt alkaa niin kuin pakottaa heitä myymään sijoitustuotteita, mä tajusin, että ei tämä ole oikein. Et palautetaan sitä vitaliteettia ja elämän mielekkyyttä, eikö niin, perma, positive emotions, että elämässä on näitä myönteisiä ilonlähteitä, sitten engagement E, eli että on sitä työnimua, sitten on R, relationships, eli elämä koostuu kuitenkin toisista ihmisistä,
Ihmiset on meidän olosuhde. Ihmiset on meidän ympäristö. M on meaning ja viimeinen A, se on achievement, eli se, että sä onnistut jossakin. Niin me tehtiin siellä Tampereella semmoinen, äkää nyt saako mitään hepulia, se oli 90-lukua se. Me perustimme näiden fantastisten daamien kanssa Ihra-rovion. Joo. Ihra-rovion. Sauva käytettiin aamulla ja lounaalla tuli joku venyttely kipakka, nopea jumppa ja ihmiset haki toisistaan siis tukea siihen vitaliteettiin ja viisastumiseen. Ja vasta sen jälkeen mentiin tälle kakkostasolle, eli mentiin kohti yhteisiä onnistumisia. Nyt nämä on kilpailukyvyn perusta. Tästä se kilpailukyky syntyy. Eli johtamisen ja työnohjauksen tarkoitus on organisoida yhteisiä onnistumisia. Ja mä käänsin tämän Trainers Housein mallin näin. Eli ensin ihmisen täytyy voida hyvin ja niin, että se viretila tukee niitä vaatimuksia, joita häneen kohdistetaan. Eikö niin, että sulla on niin kuin tase, viretila, vitaliteetti, elonvoima, terveys. Joo, 3:55 soi kello, mutta vitsi, mä voin hyvin. Mä voin niin paljon paremmin kuin lokakuussa tai marraskuussa. Ja se ei johdu joulun lähestymisestä, se johtuu siitä, että mä oon laittanut sen hormonaalisen ja hermostollisen säätelyjärjestelmän pitkästä aikaa kuntoon. Vitaliteetti, viisastuminen ja sitten kun se on pohja, niin sitten sovitaan mitä tehdään ja tehdään mitä sovitaan. Sitten suunnitellaan omaa työtä ja työstetään se suunnitelma läpi kohti yhteisiä onnistumisia. Ja nyt kun tämä paketti on kasassa, tämä kilpailukyky perusta on kunnossa, tämä on solidi ja tämä kestää painetta ja elämän heittämiä haasteita. Joku on sanonut, että onnellisuus ei ole muuta kuin kyky vastata ystävällisesti elämän heittämiin haasteisiin. Se on onnellisuutta. Kyky vastata myötätuntoisesti, ystävällisesti, viisaasti elämän heittämiin haasteisiin. Eli että se elämän heittämä haaste ei suistaisi sua hulluuteen, ahneuteen, ylpeyteen, kateuteen, vihamielisyyteen, vaan se elämän heittämä haaste, siihen vastataan viisaasti. Ja sitten tulee tämä yhteisten onnistumisten organisointi, suunnitellaan se, sovitaan siitä työstä yhdessä, ensin sovitaan, keskustellaan, ei sanella, sovitaan, sitten tehdään mitä sovitaan, mitataan viisaasti ja sen jälkeen itse kukin pääsee, eikö niin, tähän suunnittele työsi, työskentele suunnitelmasi ja näin se toimii ja nyt on aika siirtyä sinne tulevaisuuteen, kohti kirkastuvaa tulevaisuutta. Ei vieläkään kai ollut merkinä. Kattokaa, napa paistaa. Noin, elämä on ihanaa, kiitos. Nyt voidaan mennä siihen, että katsotaan, että mitä alaa raivataan seuraavaksi. On muuten parempi, kun ei ole kiire aamutuimaan. Totta kai mulla on joskus näissä verkkovalmennuksissa, mä ymmärrän, että teillä on siellä, siis se on uhraus, että joulun alusviikolla 1000 ihmiset oikeasti nousee voidakseen kuunnella tätä 6:00. Mutta tämän etu on se, että kun sä kuuntelet tätä 6:00, niin sä oot 7:00 vapaa. Viimeksi mä kyllä vedin siis 1,5 tuntia yli ja nyt mä kuittaan ne jutut, mitkä jäi vajaaksi. Mulla on tuossa kello ja mulla on täällä minua vastuullisempia ihmisiä varmistamassa, että tämä pysyy viisaana, ei niin paljon kuin on mahdollista, vaan niin vähän kuin on tarpeen. Se on mahtava lause, jota mä markkinoin muille, mutta en itse usko. Tuommoista se on. Mahtava lause, markkinoin muille, mutta ei itse usko. Hei. Jos sun vaatimus elämälle on se, että ne, jotka yrittää auttaa muita, niiden pitäisi olla täydellisiä, niin sulla on jäänyt jotain kesken omassa kypsymisessäsi. Vaikka meistä tulisi kuinka paljon parempia, meistä ei tule tämän täydellisempiä. Meissä on meidän vajeemme, puutteemme, valuvikamme. Sitä kutsutaan ihmisyydeksi. Mähän opetan sulle niitä asioita, jonka kanssa mä itse
kipuilen ja rimpuilen. Tämä on tämän koko homman idis. No niin, tulevaisuus. Kohti sitä kirkastuvaa tulevaisuutta. Ihminen tarvitsee toivoa, muuten hän ei uskalla elää. Huomisessa täytyy olla lupaus. Ja sen takia me käydään läpi nämä taidot. Tulevaisuustaidot. Nyt ensin otetaan tämä yrityselämä tai työyhteisökonteksti. Mitä nämä tulevaisuustaidot, se mitä me konsultit ja valmentajat niin hanakasti ihmisille myymme, varsinkin nykyisin kun myydään siis disruptiota ja myydään innovaatioita ja strategioita, niin no ne on just näitä, siis älkää sitä väärin, nämä on välttämättömiä, mutta nämä on väärä lähtöpiste. Nämä on totta kai välttämättömiä. Mä oon tehnyt tämmöisen jaon, näette kohta, että tulevaisuustaitoja, jossa johto mielellään käyttää siis 85% ajastaan, 5/6 ajastaan ja luovasta energiastaan, niin tähän pitäisi uhrata vain se 15%. Mä ymmärrän, johtaja, sä olet vastuussa, mutta sä pystyt kantamaan vastuus paremmin, jos sä käytät maltilla sitä sun aikaa ja voimavaraa ja resurssia ja se organisaation resursseja maltilla siihen tulevaisuuteen. Nyt minusta on ollut siis hämmästyttävää seurata melko läheltä meidän hallituksen puheenjohtajan Arne Aktanin työtä Synlabissa. Arne on yksi niitä etulinjan taistelijoita, koska Synlab tekee nämä testit, koronatestit. Niin tietenkin mä näen hänen kanssaan käydystä keskustelusta, miten ahtaalla välillä on jengi ja miten sitä omaa jengiä täytyy osata soittaa, jotta Synlab pystyisi tekemään oman osansa siitä valtavasta taistelusta koronaa vastaan, siitä mistä tässä koko hommassa on kysymys, jotta päästään takaisin siihen, mikä palauttaisi ihmiset lähelle toisiaan ja antaa sitä tulevaisuuden toivoa enemmän. Ja se Arnen työ, niin kuin monen muun meidän niin kuin lähipiirin kivikovan ammattilaisen työ, niin se noudattaa juuri tätä mallia, mitä mä tässä kuvaan. Totta kai siellä on niitä tulevaisuustaitoja, mutta ei niistä määräänsä enempää kohkata. Mutta mitä nämä siis olikaan? Nämä on välttämättömiä, mutta lähtöpisteenä vääriä ja siksi helposti ylipainotettuja. Mutta nämä on strategiaa, nämä on investointeja, nämä on brändiä, nämä on niitä disruptioita, tämä on kehittämistä, nämä on innovaatioita. Tämä on sitä, miten sitä seuraavaa olosuhdetta koitetaan valmistella. Mutta tätä tärkeämpi on tietenkin se yhteistyötaidot, eikö niin? Täältä se kassavirta tulee. Täällä on työnohjaus. Täällä on asiakaspalvelu. Täällä on työnjako. Tämä on se, miten eri ammattiryhmät onnistuu tekemään yhdessä työt. Täällä on laatu, tosiasiallinen laatu, niin kuin Edward Deming sanoi hienosti, että always go to the source, mene aina lähteelle. Haluaako se ihminen tuottaa laatua ja onko hänellä statistinen eli tilastollinen tuki siihen laadun tuottamiselle, onko hänellä ymmärrys? Tämä on tietenkin tämä arki, siis arjen työnjako, työnohjaus, ihmisten väliset suhteet, se dialogi, mitä siellä yrityksessä käydään. Totta kai tämä on tärkeämpi kuin se toistaiseksi vielä niin kuin olematon, siis sehän on tulevaisuudessa. Ymmärrättekö se tämän? Tämä on se, mistä elämä enimmäkseen koostuu. Ja silloin, kun ponnistetaan arjesta kohti tulevaisuutta, niin vaste on ihan eri kuin suditaan, vaahdotetaan vettä sieltä tulevaisuudesta kohti arkea. Kyllä te tämän tajutte. Mutta tämäkään ei ole niin vahva vipu. Meillä on siis kolmas taitoluokka. Ja tähän on perustunut Reynolds House ja se, että me olemme selviytyneet kaikista omista virheistä ja finanssikriiseistä ja koronoista. Ja nyt on siis, meillä on paras vuosi yli vuosikymmeneen ja vihdoinkin, jos käy hyvin, niin voidaan kiittää omaa väkeä. Ja tämä on ihmeellistä saada olla. Tämä. Meillä on strategia muuttunut. Me, niin kuin tekiystävät, me tarvitsimme parantavan pakon. Ihminen on sellainen, että se tekee vaikeat jutut vasta, kun ei ole enää huonompia vaihtoehtoja pöydällä. Ymmärrätkö? Me tehdään vaikeat jutut vasta, kun ne... Saako Mojo Studiossa kirota? Ei saa.
Tähän mennessä ollaan mennyt nollapelillä ja katsotaan, mennäänkö jatkossakin. Me teemme vaikeita juttuja vasta, kun ne huonommat vaihtoehdot on poistuneet pöydältä. Eli me tarvitsemme sen parantavan pakon. Me emme ole muuten ainoa yritys, joka teki 3 vuoden kehitysloikan 3 viikossa, kun se korona iski. Meilläkin puhuttiin digitalisaatiosta ja kaikesta siitä, mitä tulevaisuus meiltä vaatii, mutta emme me sitä arkeemme saaneet, paitsi nyt. Ja näkyy siis asiakkaiden tyytyväisyydessä ja näkyy siinä, että te olette ystävät. Siis onhan tämä niin kuin erikoista, että 2000, no tarkemmin 1900 ihmistä viikko sitten torstaina, 8 päivää myöhemmin 2508 ihmistä, josta erikoisesta on kysymys. Kiitos, että sä oot siellä ja mä palkitsen sua. Ja mä oon vielä trackillä. Nyt nämä on 2 tärkeää juttua, varsinkin jos mennään alhaalta ylöspäin, mutta mä käyn nämä taidot, mitä me opetamme päinvastaisessa järjestyksessä. Kuvittelen, että tuossa tsikkuraatissa, tuossa pyramidissa mentiin portaita sieltä perustasta ja jopa kellarista, koska viime kädessä on kysymys siitä, että alitajunta alkaisi tukea arkea. Eikö niin? Aivan lopulta me yritämme näitä S1:n impulsseja ja ajatusvinoumia sen verran uudelleen ohjelmoida, että ne ei pilaisi sun peliä. Hyvä Jumala, että mulla on virtaa. Mä yritän hidastaa tahtia. Kaikkea kivaa vielä edessä. Kellarista. Siellä ne kellarin tytöt ja pojat järkkää asioita sun puolesta. Välillä ne ei ole sun kavereita. Muista, että sussa on monta persoonaa. Sinä et ole se yksi ihminen, jota sä kuvittelet olevas, vaan sun sisällä asuu väenpaljous. Se on väkijoukko, siellä on kaiken näköisiä hahmoja, puheenjohtajat vaihtuu villisti ja välillä sinne tulee tämmöinen Donald Trump-tasoinen puheenjohtaja ja se ei ole ihan hyvä asia sunkaan kannalta. Ja sitten viisastuminen on sitä, että se alitajunta tekee rauhan ihmisen arjen kanssa ja alitajunnasta tulee voiman lähde ja siitä tulee semmoinen niin kuin viisauden ja todellakin vitaliteetin eli elonvoiman lähde ja sitten sieltä päästään ylöspäin. Eli me ollaan menty tsikkuraattia kellarista asuinkerroksia sieltä penthouseen ja sitten me tullaan näitä taitoja alaspäin vastaavasti. Kato, pitää liikuttaa toiseen suuntaan, että kuva toimii oikein. Noin. Tadaa! Ihminen voi oppia vielä 55-vuotiaana. Mäkin olen muuten syntynyt 65, kiitos siitä. Näin, ja sitten me tulemme tulevaisuustaidoista. Yhteistyötaitoihin ne on käsitelty, ja nyt me tullaan siihen tärkeimpään, ja se on tietenkin elämäntaidot. Täällä on nyt sitten parisuhteet. Mä oon tavannut aika paljon ihmisiä, jotka sanoo, että hei, mä oon keskellä riitaisaa avioeroa, mutta se ei vaikuta mun töihin. Niinkö? Uskotko itse tähän? Tai että mä en pysty nukkumaan, mutta ei se vaikuta mun niin kuin jokapäiväiseen arkeen. Et se on vaan kurjaa, että mä en pysty nukkumaan. Uskotko tähän oikeasti? Tai että ihminen sanoo, että vitsi, mä en viihdy mun kehossa. Mä siis inhoa itten ja ei maistu seksi eikä mikään, koska mä oon tulehtunut ja mä oon masentunut ja mä oon vaikka mitä. Kyllä se vaikuttaa. Ne elämäntaidot vaikuttaa yhteistyötaitoihin ja vasta tämä antaa mahdollisuuden hyödyntää näitä tulevaisuustaitoja. Tämä on meidän pohja. Eli ystävät, totta kai me ollaan käyty nämä. Meillä on siis, kun mä kujeilin teidän kanssa näiden listojen kanssa, missä luki, että saat parempaa seksiä ja valtaa ja siistimmän kodin ja saat strategian toteutumaan. Meillä on 2 listaa. Et ensin meillä on se poikamainen Iivisniemen pojan kirjoittama lista. Se on se mun ja Jyri on Lappeenrannasta. Jos mahdollista, niin se on Iivisniemenkin karumpi ympäristö sieltä. Hän on siis niin kuin jotenkin, aikoinaan hänen esi-isänsä niin kuin sekoittu susiin ja hän tulee sieltä niin kuin susien sukukunnasta ja sen takia se ryömikin tuossa niin kuin vaaniva susi tuossa lattiarajassa. Ei tämä lapsuus meistä koskaan katoa. Me ollaan tämmöisiä. No niin, sitten me tehtiin kiltimpi lista, ettei kellekään tule enää paha mieli. Mutta se, että mä pystyn niihin listoihin tuottaa oikeasti järkeviä vastauksia, tietenkin perustuu 100 000 ihmisten antamaan feedbackiin ja suoraan sanoen koko ihmiskunnan tarjoamaan tukea. Siis ihmiskunnan historian viisaammat ihmiset, naiset ja miehet, ovat tarjonneet tukea. Ja muista, mitä monimutkaisempi ongelma, sitä yksinkertaisempaa ratkaisua kannattaa ensin kokeilla, jotta pääsee seuraavaan ruutuun.
mitä ristiriitaisempi, sotkuisempi, diffuusimpi tilanne, sitä todennäköisemmin se yksinkertainen ratkaisu vapauttaa sen, siis se väljentää sitä solmua niin, että pääsee seuraavaan kohtaan. Näin se menee, ihan systeemiteorian mukaisestikin. Meillä on vastaukset näihin, siis tämä ei ole vitsi, vaan okei, silloin 90-luvulla tietenkin mä nojasin tosi paljon siis ihan pelkkään niin kuin anekdotaaliseen, siis viisaiden ihmisten elämänkokemukseen, mutta nykyisin on tutkimuskirjallisuutta, on siis valtavasti tutkimusta, ja enää ei ole sellaista ratkaisumallia tai mentaalista mallia tai työkalua, johon meillä ei olisi valtava hyvät lähdeviitteet. Nyt me pystytään todistamaan tämä. Se on totta, ja tämän takia se toimii, ja tämä on meidän ehdotus, että näin sovelletaan. No niin, nyt me pääsemme Fight Clubiin. Otetaan tämä kuvio. Et mikä on se kolmio? Nyt ajattele tätä kolmiota niin, että täällä on siis, tässä on, joku sanoi, että mikä siellä pilkistää, että se ei ole pelkkä auringon silta. Katsotaan. Okei. Da Vincillä oli omat syynsä piirtää tuommoinen oletettu sinne. Mutta se on Da Vincin. Da Vincillä on niin kuin vähemmistön kuuluvalla ihmisenä. Hän on siis moninkertainen vähemmistöihminen. Hän on ollut orpo äpärä, sitten hän on tietenkin ollut mies ja sitten hän on ollut tykännyt miehistä ja kaikkea muutakin. Sen lisäksi hän on mahdollisesti ihmiskunnan historian fiksuin ihminen. Eli ei nyt pidä loukkaantua, mutta mä olen pyytänyt, että meidän taiteilijat sitten piirtäisi tähän myös semmoisen neutraalimman hahmon, mutta ei toi nyt, tämä Vitruvian Man, siis tämä, ei ole muuten Vitriol Man, on Vitruvian. Se on siinä keskellä, tiettikö? Nyt alkaa olla kainalla. No niin, ja mikä tämä nyt sitten tämä kuvio on, niin ensin tarvitaan siis suhde kehoon. Muista tämä, keho on portti mieleen, mieli on portti ihmissuhteisiin ja ihmissuhteet on portti itse elämään. Aloitetaan keho. Ja mennään tosi, tosi pelkistetysti. Et ne, jotka ei tule mukaan Fight Clubiin tähän The Momentum Gameiin, tähän korkoa korolle kuvioon. Muistatko, viime lähetyksessä oli The Magic Penny? No, miten kannattaa ottaa se 1 sentti, joka tuplautuu joka päivä 31 päivän ajan, koska se antaa 3 kertaa enemmän kuin se, että saatat heti sen 3 miljoonaa. Muistatko tämän esimerkin? Se on korkoa korolle laskena ihme. Mutta keho. Tämä somaattinen terveys on peräisin suhteesta stressiin. Mä sanon uudestaan. Somaattinen elinvoima, somaattinen vitaliteetti. Somaattinen terveys on peräisin suhteesta stressiin. Me tarvitsemme vapaaehtoisia, melko intensiivisiä stressipiikkejä, ja varmistuksen siitä, että me palaudumme lepäämällä, ravitsemuksella, elämän monimuotoisuudella, jotta ihmiset käy hyvin. Superkompensaatio tulee siis homeostaasin häirinnästä ja sen jälkeisen superkompensaation varmistamisesta. Mä osaan muuten kaiken tämän myöskin tämmöisellä siis vaikealla kielellä. Totta kai. Keho. Keho on portti mieleen, mieli on portti ihmissuhteisiin. Ihmissuhteet on portti elämään, eikö niin? Eli kohti viisautta ja vitaliteettia, kohti yhteisiä onnistumisia ja sitten vasta kohti tulevaisuutta. Tässä on järki. Tässä on rakenne. Ja me pystytään pilkkomaan jokainen kohta semmoiseksi, että sä tajuat sen. Me voidaan se todistaa, me voidaan puhua sitä latinaa ja tiedekieltä ja viitata tutkimuksiin New England Journal of Medicine ja kaikkiin näihin länsetteihin ja tämmöisiin. Ja muihin tutkimuksiin, myös pehmeän tieteen tutkimuksiin, joita nykyisin tieteenä pidetään virheellisesti. Tai sitten sä voit vaan luottaa. Emme me täällä enää olisi, jos ei tämä olisi totta, jollei me saataisiin tätä toimimaan. Mutta somaattinen terveys, eli kehollinen terveys, somaattinen terveys on peräisin suhteessa stressiin. Sitten me menemme mieleen. Ja tietenkin tästä haluaisin puhua aivan valtavasti pidempään kuin mitä mä oon luvannut sulle kertoa. Olisiko mahdollista, että kun oot kuitenkin yksi niistä 2508, joka oot tähän ilmoittautunut, olisiko mahdollista sopia, että luottaisit? Mä voin sitten jälkikäteen todistaa,
että tämä ei ole mitään New Agea eikä hömppelipöysää. Mielen hyvinvoinnissa on kyse suhteesta hyveisiin. Ja hyveet tarkoittavat arjen uhrauksia arvojen eteen. Tälle on tietenkin olemassa myös tätä psykologista todistusaineistoa. Tälle on psykoterapian hoitovastetutkimukset kiistatta osoittaa, että se on juuri näin. Mielenterveyttä pitää ajatella kuntoisuutena ihan samalla tavalla kuin kehollista terveyttä. Että jos sulla on hapeuttokyky kunnossa, niin pikkurasitus ei sua kaada. Jos mieli on kunnossa, niin erilaiset elämän ikävätkin hetket, niin sä pysyt kasassa, vaikka on vähän kurjaa. Sekä kehossa että mielessä pätee, että on parempi, että on välillä kurjaa, jotta voisi olla oikeasti kivaa. Et jos aina hakee helppoa, niin sitten käy todella huonosti. Jos aina hakee helppoa, käy todella huonosti. Jos kavahtaa kurjaa, ei lopulta ole lainkaan kivaa, tekee mitä tahansa. Eikö niin? Mikään määrä viinaa ja Netflixiä, möllöttämistä ja vemputtamista ja mässyttämistä ei enää auta, jos sä kavahdat kurjaa. Eli kyllä se menee ystävä näin, että helppo tekee hölmöksi, heikoksi, hulluksi. Se on ihan huonoa. Haaste, olettaen, että palautuminen on mahdollista, tekee ihmisestä hyvinvoiva. Mielessä pätee sama asia. Tämä on siis Aristoteleen ajoista jo. Tämä on totta. Mielenterveys on peräisin suhteesta hyveisiin. No okei, sitten voidaan käyttää tämmöistä kieltä kuin vaikka kognitiivinen käyttäytymisterapia. Tai voidaan puhua mindfulnessista tai arjen virtauksista. Me voidaan puhua tästä eri kielellä. Mä tykkään näistä mulle ne syvät juuret on rakkaita. Mä oon sitä mieltä, että ei ole todellista edistystä, eli vapausasteiden kasvua, ellei ole sivistystä. Sivistys on hinta edistyksestä. Mutta sen mä haluan sanoa. Jos sä kestät ensin kurjaa, niin sit on enemmän ja syvemmin ja kauemmin kivaa. Jos sä kestät ensin haastetta, niin asiat muuttuu helpommaksi. Ja sit kun sä kestät tällä tasolla tätä, sitten me päästään sinne kolmanteen tasoon, eli nyt noustaan sieltä vitaliteettitasolta, viisaustasolta sinne yhteisiin onnistumisiin, eli yhteistyötaitoihin. Jaa, mikä sinne tuli? Kato. Tämä ei ole siis ihmisen nimi tässä, siis semmoinenkin nimi on olemassa kuin Heimo, mutta sillä tarkoitetaan siis ihmissuhteita. Työssä, mutta sitten on, eikö niin, on myös lähimmäisiä. On vähimmäisiä, jotka tarvitsee apuasia. On olemassa ihmisiä, jotka kulkee varjoissa ja heidät tulee nähdä. Jos sä näet vähimmäisen, eli sen pulassa olevan ihmisen, niin sun suhde lähimmäisiin. Eli jos vähimmäinen kokee, että hänet nähdään, hänet koetaan ihmisenä, hänelle puhutaan kuin ihmiselle, häntä ehkä autetaan, häntä kutsutaan varjoista valoon, jos sä näet vähimmäisen ja autat vähimmäistä. Eli sulla on myötätuntoa kärsiviä ihmisiä kohtaan, niin suhde lähimmäisiin muuttuu. Suhde itse tähän heimoon muuttuu. Tämä on taikaa, ystävät. Mutta sitten heimo tarkoittaa työkavereita, tietenkin. Heimo tarkoittaa siis kykyä tehdä siis progressiivisesti kasvavassa haastetilanteessa. Eli haasteet kovenee, mutta onneksi suhde heimoon kantaa. Ja tämä on meidän idea, ja suhde heimoon, niin se menee näin, että suhde heimoon syvenee suhteesta dialogiin, eli vuoropuheluun. Suhde mieleen vankistuu suhteesta hyveisiin, ja sitten tietenkin suhde kehoon on peräisin suhteesta stressiin. Ja tästä me pääsemme Fight Clubiin. Tästä me pääsemme siihen ytimeen. Meillä on siis kaksi valmentajaa. Esittelen meille meidän vitaliteettivalmentajan ensin. Eli hän on Jarmo Riski. Nyt mennään semmoiseen paikkaan, että näkyy koko äijä. Näin. Jamppaa niitä kavereita, jotka puhuvat mieluummin tuloksillaan ja tekemisellään kuin väittämillään. Hän on näitä, että show don't tell. Hän mieluummin näyttää kuin väittää.
Mä sanon lyhyesti, hän on Nero. Hän on paljon muutakin kuin huippu-urheiluvalmentaja Nero. Tietenkin hän on yksi Suomen tunnustetuimpia. Siis jos sä juttelet oikeastaan kenen tahansa ammattivalmentajan, siis huippu-urheiluvalmentajan kanssa, ja kysyt heiltä, mitä mieltä he ovat Jarmo Riskistä, niin ei jää epäselväksi. Ei totisesti jää. Että häntä pidetään siis sanoin kuvaamattoman hyvänä. Mutta se ei ole koko juttu. Mä olen tehnyt Jampan kanssa töitä 11 vuotta. Jarmo Riski on Virpi Kuitusen valmentaja, Aino-Kaisa Saarisen valmentaja. 21 arvokisamitalia maastohiihdossa, mutta se on vielä paljon enemmän. Se Jampan vasteperusteinen valmennus ja se, että mihin tämä Fight Club silloin perusti. Kato, kun Fight Club oli ehtinyt käynnistyä ennen Jarmo Riskin ilmaantumista mun elämään, mutta mä kutsuin Jampan sieltä Rovaniemeltä tänne pääkaupunkiseudulle Fight Clubin päävalmentajaksi sen takia, että mä tajusin, että se silloinen Fight Club sillä rajuudellaan ajaa ihmiset seinään. Ja mä sanoin Jampalle, että hei, mulla on pelko, että me vammautetaan näitä ihmisiä tai nämä ajautuu semmoiseen hermostolliseen ja hormonaaliseen umpikujaan. Et please to auttaa. Ja niin hän tuli, hän pystyi lennosta korjaamaan sitä epäyhtälöä, jonka mä olin synnyttänyt. Ei tullut vammoja. Ei tullut tätä kroonistunutta alipalautumisen tilaa. Hän on velho. Ja tässä on tietenkin semmoinen ongelma, että koska hän puhuu lakonisesti, hän ei ole markkinoija, hän ei ole mouhoja. Sen takia, että hän ei ole täällä mun rinnalla tässä, koska se työjako on se, että mä mouhoin ja markkinoin, hän tekee ihmeitä. No kyllä mäkin niitä ihmeitä teen, koska mulla on hyvä tiimi ja osaan mäkin jotain. Mutta silti ystävät, sulla ei ole ollut, eikä koskaan tule olemaan, parempaa valmentajaa kuin Jarmo Riski. Okei, mä tiedän, että siellä on joukossa siis ammattiurheilijoita, mutta sä tiedät, että on totta. Sori. No ja ehkä tämmöistä ei saisi sanoa, mutta se on silti totta. Jampalon malli, joka on hyvin yksinkertainen, liittyy kapasiteetteihin. Mä kerron lyhyesti tämän tarinan. Menee siis niin, että aikoinaan mä innostuin, siis mä yritän imeä aina sitä Jampan viisautta, mä innostuin ihan valtavasti ja sit mä sanoin Jampalle, että meillä on tämmöisiä, niin kuin me vaihdetaan muistiinpanoja ja tämmöisiä niin kuin sessioita, missä me kelataan näitä juttuja. Ja sit mä sauhusin, että Jampa, että niin kuin elämässä ja urheilussa ja varsinkin tämmöisessä tulosurheiluksi muuttuneessa työelämässä, siis silloin kun puhutaan siis korkean vaatimustason huippuammattilaisuudesta, niin siellä on niin kuin kolme kapasiteettia. On kolme kapasiteettia. Pitää ensin rakentaa kapasiteettia, eli pitää synnyttää sitä tasetta, sitä varantoa. Pitää rakentaa kapasiteettia. Sitten pitää hyödyntää, eli ulosmitata kapasiteettia kilpailuissa, totuuden hetkissä, tiukossa tilanteessa. Niin kuin esimerkiksi silloin, kun Fight Club alkaa, tähän on vasta Fight Clubin esittelyä, mutta sitten kun se alkaa loppiaisen jälkeisenä torstaina, 7.1., niin mä vedän aamulla sen Fight Clubin, mutta sitten mä menen koko päivän kestävään lähetykseen. Me tehdään vesivekille tämmöinen kick-off, aivan mahtava juttu. Niin se, että mä pystyn aamulla vetämään 6-7 sen Fight Clubin, ja sitten 9:00 aloitetaan pitkä päivä, suora lähetys, kello 17, niin ymmärrätkö, se vaatii sitä kapasiteettia, mutta se vaatii myös sen kapasiteetin ulosmittaamista. Ja sen takia tulee kolmas suhde kapasiteetti, näitä on siis kolme. Eli rakennetaan kapasiteettia, ulosmitataan, eli hyödynnetään kapasiteettia, sitä on pakko joskus ulosmitata, esimerkiksi nyt, en mä ole varsinaisesti palauttavassa tilassa just nyt, en enää nosta käsiä pystyyn, näyttää pahalta. Joo. Sitten on viimeinen, suojele kapasiteettia. Ja mä näin, kun Jamppa rupesi tekemään muistiinpanoja, arvaa miltä tuntuu. Jarmo Riski tekee muistiinpanoja Jari Sarasvuon valmennusviisauksista. No hän on kyllä tehnyt niitä paljon tässä vuosien verralla. Sitten meillä tuli kimppakeikka ja Jamppa oli vuorossa ensin. Ja sitten mä kuuntelin, kun Jamppa alkoi vetää sitä mun settiä, kolme kapasiteettia. Mutta se aloitti kapasiteetin suojelusta. Sitten mä tajusin, että ei ole totta, että Jarmo Riski muistaa tämän järjestyksen. Anteeksi. Jarmo Riski muistaa tämän järjestyksen väärin. Eikä muistanut.
Mä olin väärässä. Mä olin väärässä. Ensin suojellaan kapasiteettia. Vain terve urheilija kehittyy. On totta, että huipputasolla oleva urheilija, anteeksi, huipputasolla oleva urheilija, paskat, saattaa vielä pärjätä, jopa päästä pallille, mutta vain terve urheilija kehittyy. Ensin suojellaan kapasiteettia. Siellä on nämä yöunet ja ravitsemukset ja elämän monimuotoisuudet, ja että on muutakin kuin sitä kovaa työtä, tulosurheilua. Siellä on viisas varjoiva harjoittelu, siellä on palautumista. Ensin suojellaan kapasiteettia, ettei sairastuta. Sitten rakennetaan kapasiteettia, eli viisaalla ylikuormalla ja superkompensaatiolla ja viisaasti sitä homeostaasi häiritsemällä luodaan sitä kapasiteettia. Ja lopulta se oikea järjestys on suojella kapasiteettia, rakenne kapasiteettia. Ja sitten tulee se hetki, että esimerkiksi silloin loppujen jälkeisen torstaina 7.1. mä saan näyttää, että mitä tähän kroppaan ja päähän ja suhteisiin on pakattu. No niin, me yritetään näyttää tätä kuvana. Eli toi punainen tarkoittaa sitä, että sulla on sitä kuntoisuutta liian vähän, on se sitten mielenterveyttä, ihmissuhdetasetta tai kehollista terveyttä. Sitä on liian vähän, jolloin kun sä oot ahtaalla, sä oot aivan sen kapasiteetin rajoissa. Toi tietenkin valkoinen viiva tarkoittaa näitä päivittäisiä vaatimuksia. Jokainen tajuaa, että jos sulla on noin paljon vapaata kapasiteettia, niin kuin tuossa vihreässä tolpassa, mä yritän liikkua niin, että sä näet, miten se on hienosti kirjoitettu, vähän piirretty, kun tuossa on vapaa, se on vähän niin kuin vapaa testosteroni tai vapaa kognitiivinen reservi. Että jos sulla on paljon kognitiivista reserviä, niin sun kognitiivinen kantokyky ei ole niin järkyttävän kuormittunut tässä nykymeiningissä. Sä kestät tätä apatiaa, eikö niin? Sä kestät tätä etätyöapatiaa, kun sulla on se reservi kunnossa. Ymmärrätkö, ei tämä niin kamalan vaikeaa ole. Ja tämä on se, mihin, siis mä olen nyt nähnyt, kun vaimoni Virpi ja Jarmo Riski, Virpi Sarasvuo ja Jarmo Riski ovat suunnitelleet näitä Fight Clubin treenejä. Hei ystävät, ne on neroutta. Anteeksi. Ne on neroutta. No siinä on semmoisia juttuja, joiden arvoa sä et tule tajuamaan. Anteeksi, mä sanon tämän, koska kun siellä tulee nämä Fröbelin palikat, pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat, mutta kun se tehdäänkin eri käsillä eri tahtiin, eli alhaalta ylös toisella kädellä, ylhäältä alas toisella, siis se hermoston, liikkuvuuden, ryhdin, aineenvaihdunnan kombinaatio, hei, tajuatko sä, on erikseen ne ihmiset, jotka pystyy siis kaikista olosuhdetekijöistä huolimatta hiihtää 1 000 000 euroa. Ja keräämään enemmän maailmankaappisteitä kuin kukaan suomalainen ennen ja jälkeen. Jälkeen tarkoittaa vielä hiihtäjä sukupolvea tai kahta. Sori nyt vaan. Näin tämä menee. No niin, sitten kuvataan Fight Clubia. Meillä on siis mestarivalmentaja Riski ja sitten on tämä viisausvalmentaja Jari Sarasvuo. On vitaliteettivalmentaja. Hän huolehtii siitä, että on sitä elonvoimaa. Ja hän on tehnyt näitä harjoituksia yhdessä Virpi Sarasvuon kanssa. Ja vakuutan teille, että se 4 viikon rotaatio, mitä me ollaan sinne suunniteltu, niin se muuttaa sun yhtälön. Ja ne aamutreenit ei ole muuten järkyttävän kovia. Ne on viisaita. Koska sit jos sä haluat kehittyä, jos sä haluat, että susta tulee ihan niin kuin mielettömän hyvä siinä, mitä sä teet. Okei, on ihmiset, jotka haluaa mennä triatloniin tai hiihtää ylläslevin tai tehdä jotain niin kuin sankaritekoja. Niin tämä aamutreeni, se valmistaa, se virittää, se avaa sua siihen päivän pääharjoitukseen. Tämä on todella mietitty. Tätä on siis, no Jamppa on 30 vuotta, minä olen 30 vuotta. Viimeiset 11 vuotta. Me ollaan keskusteltu tästä niin, että molempien vihot on täynnä muistiinpanoja, repliikkejä ja malleja toinen toisiltaan. Tämä totisesti toimii. Eli mikä se on se aamukuvio? Mä vastaan siitä, että ihminen vähän niin kuin saisi mennä kohti viisautta ja Jamppa vastaa siitä vitaliteetista. Ja sitten meillä on taustavoimia. Tuossa on kuva kellosta. Alkaa 6:00. Mutta nyt huomaa, meillä tulee uusinta lähetyksiä. Me nöyrymme taas polvilleen. Take the knee, ei mitään take the F knee, vaan take the knee, otamme, polvistumme edessänne, ymmärrämme, vain uskon soturit,
voivat aloittaa meidän kanssamme livenä 6:00. Ymmärrämme tämän, hyväksymme tämän, elämme tämän kanssa. Sitten tulee uusinta lähetyksiä. Et jos sä haluat aloittaa sen treenin 7:00, 8:00, 9:00, saat ehkä vuorotyössä. Tai mistä tahansa syystä. Voi olla, että se 6 ei ole mahdollista sen takia, että sä et pysty nukkumaan. Et sä, siis se, sä et ole valmis siihen 6:00. Mutta enemmistö teistä, usko, että jos sä huolehdit siitä ihan varhaisesta aamusta, sä paat sen hermostollisen ja hormonaalisen säätelyjärjestelmän sitten viisausjutskan kuntoon. Luota minuun, luota jamppaan, luota maailmaan, luota tieteeseen. Tämä ei ole nyt mitään salaliittoteoriaa, siis tämä toimii. Eli katos nyt, toi punertava tai mikähän toi väri nyt sitten onkaan. Joku ei se nyt ihan pinkki ole. Tykkäätkö muuten mun väristä? Itse asiassa joku korkeampi voima ohjasi mua valitsee tämmöisen sävyn. Tämähän on aika kiva. Nyt alkaa kaikkea kuin kevät. Toi ensimmäinen 23, jos mennään kellon mukaan, on se valmistava, virittävä, avaava ja totta kai se ihmisiä vahvistaa. Ja kyllä ton treenin pystyy tekemään myös niin, että se on kuormittava ja kehittävä. Siis ne teistä, jotka olette kovassa kunnossa, niin tämä, mä osaan liikkua oikeaan suuntaan noin, tämä vitaliteetti kyllä tästä saa tästä 23 minuutista irti myös kehittävän, vaikka sä olisit vähän paremmassa kunnossa, tai sä haluisit pikkasen enemmän vauhtia päivään. Kovassa treenissä on semmoinen ongelma, että se ei kanna kauas, mutta se antaa kivan fiiliksen. Sen takia jengi treenaa yli kovaa. Mä lopetan tämän melko ajoissa, mutta en nyt 7:00 lopeta. Mun täytyy ensin pyytää teitä mukaan. Mä ensin kuvaan tämän ja sitten voidaan loppu ottaa se bonari, minkä mä lupasin viimeksi. Mutta 7:00 mennessä, no melkein 7:00 mennessä saadaan kuvattua tämä. Eli, anteeksi mä nyt sanon tämän, mutta tämä on neroutta. Mä toistan sen ajatuksen. Ylikovan treenin haaste on se, että se ei kanna kauas eikä se kanna korkealle. Ne, jotka treenaa aina täysiä, ei koskaan treenaa kovaa. Pitää olla rytmitystä ja jaksotusta ja rotaatioita ja oikeaa valmennusta. Mutta jos sä haluat kiksejä tai sä haluat vauhtia, niin sä voit tehdä ton myös niin, että sä käyt niinku moikkaamassa rajojas. Mutta enemmistölle me suosittelemme, varsinkin ne, jotka ei ole hyvässä kunnossa tai ylipainoa tai jotain esidiabeettista tai mitä tahansa onkin, niin tee niin kuin me pyydetään. Ensin maltilas. Kyllä me sitten keväällä, kun me saadaan se aurinko nousemaan ja hirveä isku päälle, niin sitten silloin tällöin. Ei joka aamu. Tämä on siis, tämä toteutetaan etänä. Ei tarvitse matkustaa minnekään salille, saa treenata jopa kalsarit päällä tai alasti. Suosittelemme alasti treenaamista ihan kaikille. Ja sitten ne, jotka haluaa jakaa se alaston kuvansa, ei se mua haittaa, jos se jotakin haittaa. Ai niin, sitä ei muuten pysty tekemään sen takia, että siellä on ihmisiä, jotka niitä ei saa altistaa millekään herkistävälle. Joo, sitä ei pysty tekemään, mutta ei mitään alasti, mutta treenaat sitten kalsareissa. Tai teet mitä haluat, voit treenata siis trikoit päällä. Niitä on mahtavia trikoita kaupasta löytyy, verkkokaupasta. 5 kertaa viikossa, joka arkiaamu. Ei ole pakko treenata 5 kertaa viikossa, voit treenata kerran viikossa. Meillä on semmoisiakin osallistu. Meillä on yli 130 Fight Club-jäsenyyttä jo myyty, ja tietenkin vanhat fighterit tulee mukaan, ja kaikkea kivaa tapahtuu. 5 kertaa viikossa etänä. Maksimi on tunti. Ensin 23 minuuttia vitaliteettia. Siellä on liikkuvuutta. Siellä on koordinaatiota, eli hermoston avaamista. Sä tarvit sitä hermostoa pärjätäksesi siinä päivän työssä, että sun kognitiivinen kantokyky kestää tämän kuorman. Menee hyvin. Sitten siellä on sitä ryhtiä ja aineenvaihduntaa ja kaikkea tämmöistä. Se päättyy, tulee 14 minuutin tauko. Se on joko lounge, eli saa jutella kavereiden kanssa. Ja me tullaan tarjoamaan Paavilaisen Jyrin kanssa muitakin tämmöisiä lounge-aula-palveluita, verkostoitumispalveluita, muista. Tämän varsinainen anti sitten ihan loppujen lopuksi ei ole jumppa, eikä edes yritysvalmennus tai muu viisaus. Tämän varsinainen anti on tietenkin elämän olosuhteen parantuminen toisten ihmisten kautta. Eli heimo. 14 minuuttia joko suihkua tai kahvia tai aamupalaa tai seurustelua. Ja sitten alkaa tämä mun valmennus, tämä viisausvalmennus.
23 minuuttia. Okei, jos sä oot siellä, niin sä kestät mua. Mulle on maksettu 100 miljoonaa euroa mun väittämistä. Uudestaan ja uudestaan. Aika kriittiset asiakkaat maksanut. Tänä vuonna enemmän kuin viime vuonna. Ja se on testautunut todeksi. Ja nykyisin mulla on todisteet kaikille. Mä saan ne mallit toimimaan. Sä saat 5 kertaa viikossa 115 minuuttia viikossa plus bonarit. Mulla on siis aivan mielettömiä bonareita, koska tiimissä on Johanna Kukka. Ja Jyri Paavilainen. Ja kaikki mitä on tehty. Mojo Mornings, aamulenkit. Kassandran huuto. Meillä on siis aivan mahtavaa kamaa tulossa. Sä saat niitä bonareita, mutta toi on se minimi, 23 minuuttia tulevaisuustaitoja, yhteistyötaitoja ja elämäntaitoja. Ja siihenkin on suunniteltu progressio ja kaari. Toimii taatusti. No niin, vitaliteetti, virkistys, viisaus. Ja sitten, ennen kuin mennään bonariin, niin kuvataan tämä Fight Clubin diili. Ensimmäisen, normaalisti tämä on siis 80 kuussa, 79 euroa kuussa. Menen auringon päälle, että näkyy hienosti. Ehdot näkyy. Sisältää verot, ohjaa Jyri Paavilainen. Eli tämähän on halpaa kuin saippua. Tämä on 2 euroa per vitaliteettivalmennus ja 2 euroa per viisastumisvalmennus. Eli tämä yritysvalmennus, mistä ihmiset on maksanut ennen 2 000 per laaki ja ovat ostaneet lisää ja lisää ja lisää, on maksanut muuten enemmänkin. Mulla on näitä henkilökohtaisia coachingeja, joista on maksettu siis 2,5 000 10 kerran setti, 25 000. Nyt se on 2 euroa on tämä viisastumisvalmennus, jonka toimivuus on kyllä todistettu 30 vuodessa ja sitten 2 euroa se vitaliteettivalmennus per arkipäivä. Eli verot sisältään 79 kuukaudessa, mutta nyt tietenkin kun me aloitetaan, me pyydetään jengiä, me saadaan se ensimmäinen esikoisporukka kasaan, niin eka kuukausi on ilmainen, eli 3 kuukautta 2 hinnalla, eli se on 147 euroa, alempi luku, sisältäen verot. That's it. Et voi väittää, että se on kallista. Toki sun pitää tulla mukaan, koska nyt se on suunniteltu niin, että jotta Virpi ja Jamppa pystyisi rakentamaan sen progression ja sen rotaation ja sen mitä siihen vitaliteettiin tarvitaan, jotta kato, kun huippuartistit treenaa näin, huippujohtajat treenaa näin, huippuammattilaiset treenaa näin, nyt vaan, että tämä on vähän parempaa kuin yleensä pystyy PT:ltä ostamaan. Tämä on siis maailmanluokan kamaa. Eikö niin, kaikki voi verrata sitten sitä saavutustensa luetteloa, tai esimerkiksi mulla on yksi kaveri, joka sanoi, että osaakohan Jamppa nämä ihmisen palautumismekanismit, kun on, että ihminen tarvitsee 4 eri palautumismekanismia, ja sitten vähän halusin kiusata mun kaveria Jamppaa, että Jarmo, että osaatko sä nämä, kun oli tuommoinen epäilys, että mahtaako irrota, niin Jamppa sanoi, että no, mä oon tätä 20 vuotta opettanut kaikille Suomen ammattivalmentajille. Hän on valmistunut Jyväskylästä fysiologiksi. Hän on sekä Jyväskylästä valmistunut, eikö niin, maisteri että fysioterapeutti, 2 tutkinnon. Hän niin sanotusti osaa, ei tarvitse jännittää. Mua voi joutua joskus jännittää. Mutta päätelen siitä, että sä mua siedät, niin ehkä se toimii. No niin, eli ajatus on se, että kerran kuussa pääsee mukaan. Nyt se eka kerta lähtee 7.1. Sitten menee ovet kiinni. Ja sitten seuraavan kerran voi olla, että sä haluat käynnistää sen elämän kevään sitten vasta helmikuussa. En suosittele. Suosittelen pysymään mukana. Rotaatio toimii, progressio toimii, tämä juttu toimii. Eli meillä on, nyt mä suosittelen, että annat puolisolles, ystävälles, isälle tai äidille, kelle tahansa, heidän elämänsä joululahjan. Eikö niin? Dedis, eli deadline, viimeinen hetki ostaa tämä 7.1. alkava 3 kuukauden, siis se eka bussipysäkki, ensimmäinen valmennusbussi tulee sinne. Eikö sinne pääsee kerran kuukaudessa sisään toki, mutta 3 kuukautta on 147 ja nyt sä Jyri joudut auttaa, pääseksä, koska en mä muista, sitten on se 1,5 vuoden, joka tietenkin on parempi kuin 3 kuukautta. Tiesitkö, että systemaattisuus, pitkäjänteisyys, johdonmukaisuus,
pätee kaikessa valmennuksessa ja taito-oppimisessa, että on parempi treenata pitkään johdonmukaisesti, pääsee korkoa korolle tilanteisiin. Hetkinen, onko tässä joku lasku, monta kuukautta, onko tuossa yksi kuukausi vai? Tuossa on 6 viikkoa ilmaiseksi tuossa 6 kuukauden setissä. Aika höveliä. Sori siitä, sanoi Jyri. Tämä on diili. 30. päivä on eka dedis. Ja sitten siitä se lähtee ja me aina silloin tällä me luodaan arvoa tässä välissä. Me annetaan heimolaisille, jotka ei koskaan lähde mukaan, me annetaan maksuttomia palveluita siitä huolimatta. Siinä sen ohuen toivon varassa, että tulisit jonakin päivänä meidän heimoon, fightereiden heimoon. Hei, mä olin valmistellut teille yhden jutun bonariksi. Onko mulla Jyri jotain sellaista kertomatta, joka on välttämätöntä, että sun palkka voitaisiin maksaa? No niin, älä osta meitä varten. Älä osta edes Jyri Paavilaisen palkan vuoksi. Hän ansaitsee palkan. Hän haukkuu hintansa, niin kuin Arto Heimonen sanoo. Ei tarvitse jännittää. Mutta osta itsellesi, itseäsi varten. Jos sä investoit aamulla sen tunnin, jotkut tekee se 5 kertaa viikossa, jotkut 2 kertaa viikossa, monet 3 kertaa, 4 kertaa, jotkut vain kerran viikossa. Meillä tulee muuten semmoinen yhteisöalusta. Meillä tulee tähän semmoinen työkalu, että pelkästään se sosiaalinen pääoma, mitä sä tästä saat. Jos katsoo niitä alkuperäisen Fight Clubin tyyppejä, nehän meni keskenään naimisiin ja ne meni toisilleen töihin ja ne perusti yrityksiä. Ja aivan satumaista menestystä finanssikriisistä huolimatta, yritysten lamasta huolimatta, tähän päivään ne edelleen fighterit kokoontuu. Kudos. Mahtavaa. Totta kai tämä toimii. Se on varmaankin paras investointi. Sitten sä jaksat, ja koska sä jaksat, sä pystyt ilman, että sä teet koko ajan velkaa. No niin, mä lupasin tämmöisen manifestaatiositin, mutta sitä ennen mä haluan lausua siis sen Mariskan ajatuksen uudestaan. Mä ikään kuin päätän tämän virallisen osan siihen. Mä otan lasit pois päästä ja tuossa. Lempeämpi, sumuisampi, mä olen käydä likinäköinen. Sumuisampi katse. Tällä kertaa mä vuoria aion siirtää. Muutan kaiken ja suuntia uusiksi piirtää. Mä kuittaan karman, murtaudun vapauteen. Ja rakkauden eteen kaiken teen. Muistan kirkkauden. Nähnyt oon kaiken. Se on kiistaalasta, että onko olemassa tätä uudelleen syntymistä. Siitä voidaan kiistellä. Miljardi ihmistä tai enemmän uskoo uudelleen syntymään. Yli miljardi, varmaan 2 miljardia ihmistä uskoo uudelleen syntymään. Mutta jälleen syntymästä on turha kiistellä. Jälleen syntymä on ei ainoastaan mahdollista, se on myös meidän velvollisuutemme. Eli täytyy kuolla eläessään, jotta saisi kuollessaan sanoa täysin eläneensä. Ja se, joka kuolee ennen kuin kuolee, ei kuole, kun lopulta kuolee. Koska se elämän tarkoitus on kuoleman jälkeinen kukoistus, ja se tulee elämän aikana joidenkin vaiheiden päättämistä, siitä, että päättää, siis saa jonkun vaiheen poikki, jotta saisi aloittaa uuden vaiheen. Siitähän tässä on kysymys. Elämän aikaisesta jälleen syntymästä. Tai no jaa, kumpinpäin se nyt menee, onko jälleen syntymä se, missä sielu kiertää samsaran kierrossa, kärsimyskierrossa. Se menee ehkä näin päin. Jälleen syntymä on se, missä niin sielu matkaa niin kuin kuoleman jälkeisesti. Seuraava, no se on jälleen syntymä, sitten on uudelleen syntymä, tapahtuu elämän aikana. Tajusit idean. No niin, kiitos ystävät. Mä lupasin viimeksen bonarin, ja mä ymmärrän, että teillä kello on jo 14 yli, ei se ole vasta kuin 10 yli 7, mä oon muuten paremmin ajassa kuin yleensä. Mutta mä lupasin teille, että on hyvä olo. Toivottavasti sullakin. Tietenkin, jos me oltaisiin tähän alle vedetty jumppa,
niin olisi vielä parempi olla. Mieti sitä vaikutusta, kun sä oot ensin 23 minuuttia tehnyt maailmanluokan niin kuin treeniä, joka on valmistanut sua siihen päivään, tai sitten jos sä oot urheilija tai tavoitteellinen treenaaja, niin sitten siihen päivän pääharjoitukseen. 23 minuuttia, mutta se joistakin saattaa tuntua 20, ainakin se nuorentaa 23 vuotta. Ajattele sitä näin. Sä oot ensin tehnyt sen, sitten tulee se breikki, joko sä jäät loungeen, käyt nopeasti suihkussa, juot lisää Joni Jaakkola-tyyppistä kahvia, eli semmoista, missä lusikka seisoo. Ja sitten alkaa se viisausvalmennus. Nyt on vedetty vaan viisastelua, mutta hyvin olette jaksanut. Hei, mä lupasin viimeksi, nyt mä en ole tähän kirjoittanut tätä lähdettä, tämä on tyypillistä. Täällä on siis tämmöinen hassu otsikko kuin tuonpuoleisesta tilaaminen, siis tarkoittaa sitä, että tulevaisuudesta tai mielikuvituksesta, siis tämän hetken rajoitteet ylittävästä todellisuudesta tilaaminen. Se on niin kuin, ajattele, että on olemassa tuonpuoleisen verkkokauppa. Oletko kuvitella semmoista? Tuonpuoleisen verkkokauppa. Nyt mä en puhu mistään yliluonnollisesta, vaan mä puhun siitä, että sulla on tämän hetken rajoitteet. Me olemme tässä kausaliteettivankilassa, ajan ja paikan koordinaattipisteessä, tässä siis syyn ja seurauksen ketjun vankina. Syy ja seuraus, syy ja seuraus. Niin mä näytän, miten syyn ja seurauksen saa vaihtamaan paikkaa. Et ensin on seuraus ja sitten on syy. Ei tarvitse uskoa mihinkään yliluonnolliseen. Tämä on totta. Tämä toimii. Eli ensin seuraus, sitten syy. Eli kausaaliketju, siis syy-seurausketju murtuu. Tämä on tuonpuoleisesta tilaamista. Eli siis sä aikaan saat jotain hyvin arvokasta, mutta toki arjessa epätodennäköistä. Aikaan saat jotain hyvin arvokasta, mutta tietty arjessa epätodennäköistä. Mä oon tämän mallintanut. Tässä on yhteensä 9 kohtaa, mutta nämä jakautuu hyvin, hyvin yksinkertaisesti. Jokainen sana painaa jotain. Ja ole mitä mieltä olet, niin kato, ei näistä makseta siis 100 miljoonaa euroa, jos ei nämä todistettavasti, eli todennettavasti tulosten mittarilla validoitu, että pystytään validoimaan siis osoittaa, että näin se on. Jos ei tätä settiä pysty siis tuloksilla, toistettavuudella ja sitten tietämyksellä, eli teorialla vahvistaa. Minulle on oltu ankaria, mua on väitetty huijariksi ja niinpä mä oon vähän niin kuin epätoivon vallassa koettanut todistaa kaiken sen, mitä mä teen. Se on ihan hulluutta, se on turhaahan se on, mutta ei se mitään, semmoinen mä oon. Mulla on hauras itsetunto. Niin kuin mä sanoin, meissä elää väenpaljous ja mä oon tämmöinen minäparka. Välillä. Just nyt en oo. No niin, nyt mä luettelen, jokaisella sanalla on merkitys. Ja se menee näin. Mitä ikinä me yhdessä, yksi elävästi kuvittelemme, kaksi palavasti tahdomme, kolme huolellisesti suunnittelemme, neljä innoittuneesti eli henkeytyneenä yhdessä teemme, vääjäämättä ilmaantuu tähän maailmaan tai useimmiten jotain vielä parempaa. Toki edellyttäen, nyt tulee ehdot, yksi eräkoko pieni, sekä tekemisen että tavoitteiden eräkoko. Mulla on tästä tutkimusta. Todella menestyneet ihmiset menestyy sen takia, että ne edes tietää, mitä menestys heille tarkoittaa. Eikö ne, jos et sä tiedä, mitä on oikeasti se menestys, mitä sä haet, niin miten sä voisit menestyä? Et mitenkään. Sitten tulee se, eli menestys on sitä, että sä edes tiedät, mitä sä tavoittelet. Sitten tulee se toinen. Tavoitteiden eräkokoa pitää pienentää. Ei niin paljon kuin on mahdollista, vaan niin vähän kuin on tarpeen, jotta pääsee seuraavaan ruutuun kestävästi. Eikö niin? Kestävästi. Koska vähän liian vähän on paljon paljon enemmän kuin vähänkin liian paljon. Tähän tämä perustuu. Se on korkoa korolle ilmiö.
Mä luettelen kohta tämän kaiken uudestaan, mutta ensin eräkoko. Ensin pitää olla, mitä sä todella tahdot elämässä ilmestyvän. 2. Pienennä tavoitteiden eräkokoa ja sitten pienennä keskittyneen tekemisen eräkokoa. Se, joka ottaa lyhimmät askeleet, se juoksee pisimpään, jyrkempää mäkeä kuin muut. Se, joka ottaa lyhimmät askeleet, se jaksaa polkea korkeammalle kuin muut. Eli eräkoko pieni, sekä tekemisen että tavoitteiden frekvenssi korkea. Meillähän on tämmöinen, niin kuin, se meidän valmennusmetodi on tämmöinen SIM, Sequential Iterative Method, eli siinä on toisteisuutta sen takia, että me päästään korkeaseen eräkokoon. Ihminen oppii tekemisestä ja palautteesta. Viisaus on kokemuksen jälkeistä yhteistä pohdintaa. Viisaus syntyy kokemuksen jälkeisestä yhteisestä pohdinnasta. Tuli stappeli, tuli huonosti ulos. Viisaus syntyy kokemuksen jälkeisestä yhteisestä pohdinnasta. Vai lähde? Aristoteles. Jyri Paavilainen. Meeri Paavilainen. Mikä? Mikä uski? Mitä? Meeri uski. Hän on uski. Vielä parempi. Hänet kanonisoidaan. Meeri uski. Meeri uski. Jyri Paavilaisen Madonna, siis synnyttänyt neitsellisesti Jyri Paavilaisen. Hänet tulee kanonisoida, hänet tulee siis korottaa demigodien joukkoon. Hän on synnyttänyt. Jyri Paavilainen nimittäin tekee teille semmoisen yhteisöalustan, hän tekee teille sellaisen jakelu- ja jalostusalustan tähän Fight Clubiin, että terve. Terve tarkoittaa, että me olemme yhtä, eikö niin? Syntyy tätä yhteistä pohdintaa. Mulla on 10-15 vuotta työuraa jäljellä. Ja niin on Jampallakin. Jyrillä on enemmän. Mutta nyt on läpimurto. Mä luettelen kohta tämän kaiken muun. Paitsi tähän menee ihan hyvin. Mun kello sanoo, että 17 yli. Ja sit jos et sä pysy mukana, niin sua varten me ollaan. Maksetaan palkkaa Johanna Kukalle. Eli frekvenssi korkea. Ja sitten, no tämän tulin sanoneeksi, 3. ehto. Viisaus syntyy kokemuksen jälkeisestä yhteisestä pohdinnasta. Muista, Meeri uski, 3. kiitetty ja siunattu Meeri uski, synnytti neitseellisesti Jyri Paavilaisen. Ja hän tekee teille sen alustan. Alusta, joka on sun potentiaalin jalostus- ja jakelutie. 2 euroa päivä, viisautta 2 euroa päivä, vitaliteettia. No niin, sit tarvitaan 4. Virtaa, energiaa. Ei maailmassa mikään muutu, siis kyllä tämä on ihan niin kuin fysiikkaa. Asiat jatkuu ennalleen, ellei niihin vaikuta ulkopuolinen voima, eikö niin? Tämä on ihan Newtonia. Asiat jatkuvat ennallaan, kunnes niihin vaikuttaa ulkopuolinen voima. On se sitten kitkaa tai painovoimaa tai interventiota, siis sä saat niin kuin tukea. Muutos on luonteeltaan eksogeenista. Tulee ulkopuolelta. Eli tarvitaan virtaa, tarvitaan energiaa, tarvitaan siis vitaliteettia, jolla vastataan elämän kasvavaan tähän vaatimustasoon, haastetasoon. Eli virtaa, eli vitaliteettia ja kärsivällisyyttä riittää. Muista tämä, se joka on kärsivällisyyden mestari, on kaiken muunkin mestari. Ei tässä maailmassa tarvitse pelätä mitään muuta kuin kärsivällisen ihmisen vihaa. Antti Aho. Ja sitten pitää jättää tilaa ihmeelle. Pitää tanssia eikä marssia. Liike on parempi kuin voima. Liike on parempi kuin lappaaminen. Tanssi, älä marssi. Nyt mä luettelen tämän koko setin uudestaan ja sitten mä lasken teidät. Ai, kun mä oon valmistellut enemmän. Mutta mä en vedä sitä. Mä vedän sen sitten Fight Clubilaiselle. Eli nyt ajatus on se tuon puoleisen verkkokauppa, eli ne, jotka kavahtaa. Mulla on tämmöinen taipumus, mä tykkään käyttää tämmöisiä provosoivia, ärsyttäviä sanoja. Mutta jos puheessa ei ole mitään ärsyttävää, niin sun mieli ei jää askaroimaan sen asian pariin. Eli siinä pitää olla niin kuin suuri Quintilianus, reettori Quintilianus sanoi. Puheessa pitää olla obskuuraa,
jotta mieli jäisi ärtyneenä askartelemaan sen asian kanssa. Mä luen tän nyt uudestaan. Koko setin. Tämä on tavallaan yksi valtava virke. Ja sitten kun sä pilkot, kun mun ajatus on aina ollut se, että rakennetaan työskentelymääritelmä strategiasta tai brändistä tai prosesseista tai Valtteri Hirsi, eikö niin? Se, joka maksimoi kapasiteetin, se maksimoi hajonnan. Kapasiteetin täydellistäminen maksimoi hajonnan. Valtteri Hirsi, mistä tämmöinen on peräisin? Eliyahu M. Goldratin kirjasta The Goal. Mulla on semmoinenkin kaveri kuin Valtteri Hirsi. Hei, te tehokkuususkikset, te tehokkuuden ja täydellistämisen, jos sä oot täydellistäjä, sä oot väärässä jengissä, tuu meidän jengiin, tää on parempi jengi. Me pelataan todennäköisyyspeliä, me pelataan elämän ihmepeliä, ihmisyyspeliä, me voitetaan. Täydellistäjät ei voita. Nimittäin mitä parempi susta tulee, sitä epätäydellisempi susta tulee toisaalla. Ja vaikka sä kuinka parantaisit omaa peliä, ei susta tule ton täydellisempää. Valtteri Hirsi, kapasiteetin täydellistäjät, eli nämä tyypit, jotka palvoo tehokkuutta, eli pyrkii maksimoimaan käyttöasteen. Kapasiteetin täydellistäjät maksimoivat. Kapasiteetin täydellistäjät maksimoivat hajonnan. Tämä on vähän samanlainen asia kuin painovoima. Tämä on totta. Niinpä tämä virtaus ja todennäköisyydet ja ihmisen kokoinen, always go to the source, ihmisestä ammentava. Ensin on ihminen, sitten on yhteistyö ja lopulta tulee tämä tulevaisuus. Nyt mä lupasin tämän lauseen. Mä ehdin ennen puolta, että mä oon kehittynyt. Ne, jotka ajat sitten poistunut, niin kaikkea hyvää. Yksi virke. Ei enää selityksiä. Pysytkö mukana? Johanna Kukka pysyy, jos et sä pysy. Sä voit vaan hengittää tämän sisäs. Tää kertoo mitä mielikuvituksella ja tulevaisuudesta ja eikö niin? Mitä arvokkaita asioita ihminen voi saada aikaa, vaikka se on hyvin todennäköistä väestötasolla, niin tämä on mahdollista. Ja nyt se menee näin. Mitä ikinä me yhdessä, yksi, elävästi kuvittelemme, kaksi, palavasti tahdomme, kolme, huolellisesti suunnittelemme, neljä, innoittuneesti eli henkeytyneenä yhdessä teemme, vääjäämättä ilmaantuu maailmaan, tai useimmiten jotain vielä parempaa, toki edellyttäen, että yksi, eräkoko on pieni, kaksi, frekvenssi on korkea, kolme, viisaus syntyy kokemuksen jälkeisestä yhteisestä pohdinnasta, neljä, virta eli vitaliteettia ja ennen kaikkea kärsivällisyyttä riittää. Sitten täytyy muistaa tanssia eikä vain marssia, ilon kautta jätä tilaa ihmeelle. Mä rakastan sua. Mä rakastan mun työkavereita. Mä rakastan mun ammattia. Mä rakastan sitä, mitä tästä seuraa. Mä toivotan kaikille parasta mahdollista joulua ja viisautta sun uuden vuoden päätöksiin. Tchaukki.